Empire Scouting Network, scouting platform, football highlights specialist and data analyst. Alexander Jibrin. Jibrin ampuu kaukaa ja ampuu pallon maaliin. Mikä laukaus Alexander Jibriniltä suoraan ilmasta. Simon Turlingin pudotuksesta. Upea veto kerta kaikkiaan. Siinä Turling taistelee pudottaa Jibrinille. Muutama pomppu, Jibrin ampuu ja aivan alakulmaan. Siinä ei voi särkellä mitään. Pallo on maalissa. Kyllä. Saatte pelas paljon peessä ja sitten tietysti akateemisen miehen kolmosta, että et. Keskitysosto tulee myös jatkoa, se on maali. Tämä Alexander Jibrinillä. Professional Highlights.
Aleksandr Jibrinillä. Professional highlights. Time that you miss.